morjesta taas. Laitoin ekaa kertaa rukkipiikit paikalleen tuohon koneeseen ja hyvinhän se siihen kävi. Ja tapitkin ja lukotkin on kiinni. Tästä kuten joku saattaa huomata, niin ja aikaisemmallakin videolla on näkyy, niin näitä on nyt 4 näitä renkkata. Eli ostin 2 lisää vielä sieltä samasta paikasta, kun ne ulkohalkaisia oli 5 senttiä pienempi, mitä tässä nämä eturenkkat, vaikka se koko piti olla sama. Niin siinä oli aika hyvä tuuri, kun katsoin vielä, että sinne 2 jäi silloin sinne kauppaan, kun minä ostin nuo 2. Niin katsoin sitten muutama viikko sen jälkeen, kun olin nuo ekat ostanut, että vieläköhän siellä ne 2 on. Niin olihan ne ja ne oli vielä puoleen hinta, tiputettu hinta siihen, niin 55 € oli kappale ennen siinä vaiheessa ja kotiin toimitus maksoi 9,90, niin pakko oli tilata kyllä, niin sopii vähän koko sarjan tuota samaa. Joo, viimeksi saattiin tehty nuo hydraulikat tähän kuormaan ja oli puhe, että seuraavalla kerralla vahvistan tuon nostosylinterin runkokiinnikkeen. Ja se on nyt vahvistettu. Vahvistin sen sillä tavalla, että ostin 10 millin lattaterästä 20 senttiä leveätä ja tein siitä vahvikkeet tuonne sisäpuolelle. Jos olisi tullut laitettu pikkusen leveämmälle nuo tukiraavat silloin alun perin, niin ne olisi voinut vain laittaa siihen sisäkylykkeen niin kuin vahvikkeeksi. Mutta tuo sylinteri ei olisi mahtunut siihen väliin enää ala-asennossa. Niin jouduin sitten ottamaan noista putkipalkeista sen 5 milliseinämän tuosta sisäpinnasta pois. Se oli vähän sotkunen työmaa tuossa, ei mennyt rälläkät oikein yltä, niin joutui plasmalla sitten leikkaamaan nuo loput. Mutta kyllä sen lopulta sai sen molemmista palkeista sen sisälevyn pois. Ja sitten pahvista tein sapluunan, jonka siirsin tuohon metalliin ja plasmalla leikkasin sitten. Merkkasin tuon tapin reijän siihen ja reikäsahalla porasin läpi. Sitten tuolla tapilla sen niin kuin mallasin, että se on varmasti kohdalla ja hitsasin kiinni. Sitten tuohon päälle vielä tein tuommoiset kolmiotuet, että se täyttää vähän se vahvistaa vähän lattaravan yläreunaa ja sitten sorvasin holkit tuohon sisäpuolelle, että saa tuon sylinterin keskelle. Ja sitten tuohon väliin laitoin nyt pyöreästä putkesta 2 välirauttaa tuohon välitukkeen, että ne pysyy paremmin nipussa. Ne kun saa vahvistettu, niin uskalti laittaa rukkipiikit jokin paikalle ja pikkusta kuorma jo siihen testattava. Että aika hyvä se on. Jonkun verran ellä, niin voi olla antaa tuo koko runko ja renkkat periksi. Tässä on kuitenkin jo aika pitkällä matkalla paino täällä parin metrin päässä eturenkkasta. Sitten mitä muuta tässä tein jo, niin kiinnitin tuon joistikin nyt paremmin kiinni. Laitoin siihen tuollaisen pienen kulmarauvan ylälaitta, niin se nyt pysyy paikallaan. Ja sitten yksi juttu, mikä on ollut pitkään tekkeellä, niin tein tuohon uuden lattian tuohon koppiin. Eli se entinen oli aika kierollaan jo, ja sitten se tuohon vähän jäi pieneksi muutamasta kohdasta. Ostin vaneerin vähän isomman levyyn, ja nyt piirsin tuosta vanhasta siihen niin kuin sapluunan päälle, ja mittasin sitten, että mihin suuntaan sitä levitettään. Ja samalla tein nyt tuohon keskelle tuon huoltoluuku siihen. Pääsin katsomaan vähän tuonne koneen keskelle yläkauttakin. Tai sen tuohon päälle laittaa vaikka joku kumimatto, niin se peittyy se luukku siinä. Siinä mut kuitenkin on nopeasti tsekattavissa. Ja sitten pulttasin sen kunnolla kiinni jo tuon lattialevyn, niin nyt se ajopolinkin pysyy paikallaan, kun se oli vähän ongelma, kun entinen lattia ei ollut vielä kunnolla kiinni. Niin se ajopolkimen tavallaan keskitys ellää sitä mukka se lattia vaneri liikkuu. Se aina mennä ryömmin vähän tuo kone. Siinä on keskitys tuossa. Tein sen oman keskittimen tuonne pumpun päähän silloin ja sitten tuossa polkimessa on niin kuin toinen keskitys.
niin ne yhdessä jaksaa sen kyllä pitää paikallaan. Mutta sitten jos tuo vaikka polinta liikuttaa, niin ei se pumpun päässä oleva keskitin niin kuin jaksa sitä polinta taistella vastaan. Että molemmat pitää säättää niin kuin kohdalla, niin sitten se toimii. On vajeri molemmissa päässä niin kuin keskitin, kun pysyy vähän paikalla. Ja nyt mitä tässä olikin viimeksi puhetta, että voisi tehdä tämmöisen tehtävälistan, mitä tässä vielä on tehtävää, ennen kuin tätä voi sanoa jollain tavalla edes valmiiksi. Siinä nuo muutamat hommat jo kerkesin tehdäkin, kun kirjoitin listalle, eli sen lattia ja joistikin tuennan. Mutta kyllä tähän vielä listaan tavaraa tulee. Ehkä ensimmäinen homma, mikä tässä nyt voisi tehdä, niin tuo noppeja hittaa alueen vipu. Nythän se on ollut tuolla kuormaliinalla, että kuormaliina kun löyssä, niin se on hittaalla, ja sitten kuormaliinan kun kiristää, niin se nostaa sen 6-2 venttiilin vivun, ja silloin nopea puoli. Niin sen voisi tehdä ihan ensimmäisenä. Se ei mikään iso homma pitäisi olla, mutta siinä vähän sitä vivun geometriassa pitää miettiä, että se nuplahtaa tavallaan molempiin asentoihin, ja se kaikki liikkeet on oikein. Sitten mitä tuossa voisi tehdä, niin nuo ovet voisi sovittaa tuohon. Siitä on, joku on rälläkönyt ne saranat pois. Olisiko ne ruostunut sitten tai mikäli muuten, mutta siihen pitää ostaa semmoiset hitsattavat saranat ja ne ovirungot sovittaa tuonne. Nuo voisi niinku tehdä ennen kuin tätä rupeaa purkamaan. Sitten tuonne takarunkkoon pitää keksiä tuo takarauta suojaamaan säiliöä. Ja sen voisi tehdä pulttikiinnikkeisen, jos sitä haluaa muokata, niin sen voi niinku ottaa sen takarungon irti tuolta ja tehdä vaikka erilaisin, jos haluaa. Ja sitten on ollut haaveena vähän, jos tähän tekisi vaikka myöhemmin tuon takanostolaitteen, niin siinä takarauvan suunnittelun yhteydessä ainakin ottaa huomioon jo sen, että vähän miettii, että sinne saa nuo sylinterit ja mihin tulee nostovarret kiinni. Ja sitten tehdään ehkä tuohon semmoinen ylä-takakehä, missä on sitten tuo kolmas kiinnityspiste, jos vaikka miettii niin kuin siihen vaikka sitten työntövarren haluaa. Tuossa on kuitenkin kaksi vielä lohkoa vappana ja toisessa on kellunta, niin ne voisi ottaa silleen tuonne taaksepäin. Tästä kopin tältä puolelta pitää tuon koppiin tehdä reijät jo valmiiksi, niin tältä puolelta letkut saisi viettyyn. Niin siinä saisi takanostolaitteeseen, missä on kellunta, ja sitten toinen jäpi vielä vaikka ulkoiseen käyttöön, tai jos haluaa tuon hydraulisen työntövarren laittaa siihen. Niin ne pitää nyt ainakin niin kuin pitää mielessä siinä, kun suunnittelee sen takarauvan. Noin. Ja sitten kun ollaan tuolla takapuolella, niin pitää sen verran ainakin miettiä sitä konepelttiä tuohon, että tekisi nuo runkokiinnikkeet sinne, mihin sitten laittaa nuo kylkipellit ja konepellin kiinni. Niin voisi tehdä ne tuonne jo ehkä valmiiksi nuo kehät. Ja sitten tuo pakoputki pitää miettiä kanssa siinä samalla sitten, että mihin sen pakoputken laittaa ja sen tuenta. Joo, nuo nyt ainakin pitää tehdä niin kuin ennen seuraavaa vaihetta. Eli sitten tulee koneen purku aivan atomeiksi. Eli tuo semmoinen kohtuu iso homma vielä tässä. Lähinnä noiden hydrauliikan takia, koska sieltä joutuu aika paljon letkuja nyt irrottamaan, niin sieltä tulee tosi paljon öljyä. Ja pitäisi kaikki letkut saada nyt suojattua sitten siinä purun yhteydessä, että sinne ei pääse likaa. Ja merkata kaikki letkut tosi tarkkaan, että mikä letku kuuluu mihinkin ja mistä kautta ne niin kuin menee. Ja niin kuin ihan järjestyssä kaikki, koska ne on aika ne on nyt rakennettu tavallaan tietyssä järjestyksessä, niin se pitää melkein se järjestys pitää, että ne mahtuu sillä varmasti kaikki olemaan. Tämä etukorma, johon nyt on niin kuin valmis, niin tämä pitää katsoa
mihin me tämän saisin ensimmäisenä melkein, kun kone vielä liikkuu, niin laitettuun ja tuettu sille, että se pysyy siinä paikallaan pystyssä. Ja sen jälkeen ruveta tuossa nosturin päällä melkein tuota konetta purkamaan, sitten ensin hydrauliikkaa purkka sen verran, että saa tuon kopiin tuosta pois. Ja hydrauliikka polttone säiliö lähtee takakautta, se on aika simppeli, siinä on nyt hydrauliikassakin niin hana paikallaan. Siinä on muuten yksi vuoto, mikä pitää sitten, tai parikin tosi pientä vuottoa, mitkä pitää siinä samalla laittaa. Eli pistet tähän listan, niin ei unohu. Toinen vuoto on tuossa, siinä on tyhjennysroppu tuolle hydrauliikkasäiliölle, niin sen, jos sitä hanaan tiivistä sitä vuottaa, niin vähän mietin, että jos laittaisi siihen vaihan tulupan, niin saisi sen korjattua, koska sitä aika harvoin tulee varmaan kumminkin käytetty, ja sitä tulpasta saapi samalla tavalla sen tyhjäksi. Ja toinen on sitten siinä, taitaa olla just siinä hanan ja letku tuon liitoksen välissä, niin pitää avata se vielä ja laittaa tiivisteitä sinne kiertteisiin. Sitten tuosta sitten säiliön jälkeen niin voisi tehdä tuon moottorin huollon. Siinä pysyisi se moottori kuitenkin paikalla, niin siinä olisi hyvä tehdä tuo jakopään vaihto ja tiivisteitä vähän vaihella tuossa samalla. Ja vesipumppuhan vuoti nestettä kesällä pois. Sen takia tässä ei nyt kehtää hirmu pitkiä ajoja tällä tehdä, kun se, jos vaikka nestet laitat tuohon, niin se tiputtaa yöaikana ne melkein kaikki siihen pumpun pintaan asti. Niin moottorin huolto tehdä siinä vaiheessa. Perinteisesti teksti pienenee kuin alaspäin mennyt. Joo, moottori kun on huollettu, otetaan moottori ja pumppupaketti pois. Se on sitten valmis, voi laittaa tuota syrjän ottamaan kasaamista. Ja siinä kun moottorin kanssa jumpattaa, niin tuo mikä pitäisi laittaa siihen, niin on se elektroninen vakiokierroksen säädin. Nythän tämä on toiminut minulla vain tyhjäkäynnillä. Tyhjäkäynnillä, niin siinä ei työpumpussakaan ei mennä tuotto riittää kääntöön ja kuormaan, ja se pitää tuolla valintavivulla aina valita kummalla tässä nyt tekee. Se oikeastaan mitä se vaatii, niin on se VR-anturin asennus tuohon moottoriin johonkin paikkaan, että jotkut on laittanut sen, kun se on niin kuin aggregaattikäyttö, niin siinä on ohjetta laitetta starttikehälle se. Tässä ei taida ihan olla paikkaa siinä. Niin yksi vaihtoehto on laittaa ihan trikkeripyörä vaikka tuonne hihnapyörään ja sinne se anturi. Ja se sama anturi pitää kokeilla, jos sen saisi tuohon kierroslukumittarin toimimaan, niin rupeaisi toimimaan myös tuo tuntimittari. Se tehdään siinä samalla. Noin, nyt meillä on aika hyvin komponentit purettu tuosta rungosta, niin melkeinpä siinä sitten on noiden runkojen hitsaaminen loppuun ja maalaus. Ja siihen samaan sitten tuon voisi laittaa kopin viimeistely ja maalaus. Siinä pitää lattia vielä tehdä tuohon koppiin, hitsata ja siisti vähän noita vanhoja turhia rautoja, mitä siinä on. Ja muuta tuommoista pikkusta fiksaamista siinä. Tehdään luukkuja noihin. Tai luukureijät on olemassa, mutta ei ole luukkuja, niin pitää niitä reikiä tuossa peitelle. Ja penkin alla esimerkiksi on vaan se runko, siitä puuttuu levy, ettei tule kaikki käryt konehuoneesta hytti. Niin siinä on semmoista metallihommaa siinä aika paljon. Sitten meillä alkaisi olla siinä vaiheessa hommat, että pikkuhiljaa alkaisi kassaaminen. Siinä on pari komponenttia, mitkä pitää huoltaa. Nuo kääntösylinterit vuottaa jonkun verran hydrauliikkaöljyä. Ja tuo näyttäisi vähän tuo kuorma ja lohkokin, että se saattaa vuottaa. Se on paperilla aina pyyhi sen tukirauvan alapinnan, mutta aina se on niin kuin uudestaan märkänä. Että sekin luultavasti vuottaa, niin sylintereihin vaihdetaan tiivisteet ja sama siihen lohkoon, niin
osta tiivistesarja ja vaihtaa ne lohkon tiivistet. Eli hydrauliikkakomponenttien huolto. Tuossa moottorin huollossa niin samalla vaihdetaan tietysti tuo polttoainesuodatin. Ja sitten tässä oikeastaan alkaa se kasausvaihe. Kasausvaihe, mutta siinä on, mikä tuli vielä mieleen, tuo, no se menee tuohon kopin viimeistelyyn, ehkä tuo lämmityslaitteen kenno pitää tarkistaa siinä ja puhallin, että ne toimii, että sitten kasausvaiheessa saa tuon nesteen kiertämään siellä kopin kennossa. Ja sitten nämä renkkat ja vantteet pitää tehdä. Nämä uudet vantteet, niin näissä pitää vielä kasvattaa tätä keskireikkää, muistaakseni puolisen senttiä. Niin pitää tuohon sorviin tehdä jonkunlainen adapteri, että saa nämä tuohon ja kasvattaa tuo keskireikä. Ja sitten maalata nämä ja laittaa nämä kumit sitten näille vantteille kaikille neljälle, niin on uudet renkaat sitten valmiina. Joo, eiköhän sinä ala tuossa nyt olla nämä. Ei välttämättä tuossa järjestyksessä tule tehtyä, mutta suurin piirtein on niin kuin, että ensin tehdään nuo, mitkä tehdään ennen purkamista ja purun jälkeenkin suurin piirtein tuossa järjestyksessä joo. Ja sittenhän se alkaa taas koneen kasaaminen uusilla ja maalatulla osilla. Se on aina mukava homma. Varmaan äsken purin tuon maalaushuoneen pois tuosta. Ajattelin, että nämä rungot on sen verran isoja palikoita, että maalla ne tuolla ulkona. Mahtuu pyörimään ympärillä ja saa vähän paremmin tehtyä ne telinnet. Sinällään tässä on vielä ennen maallaskeleja, niin varmasti pari kuukautta aikaa noita tehdä. Mutta kyllä tuossa aika paljon tätä hommakin on, että ei noita ihan tuota kuukkavessa on varmasti tehty. Ja tosi paljon on, niin kuin, osahan näistä on tosi tämmöisiä simppeleitä ja selkeitä, mutta sitten esimerkiksi tämä rungon hitsas ja maalas, niin täällä on aika paljon niin kuin tehtävä vielä tuossa hitsasvaiheessa, niin osia tuonne, tukia, suojia, kaikkea semmoista, mitä ei välttämättä niin kuin tässä nyt vielä muistakaan, niin tuo on semmoinen aika iso kokonaisuus kyllä tuo. Sitten sitä aloitettaisiin sitä koneen kanssa, niin laitetaan sekin nyt tuonne listan loppu, niin saadaan sivu täytty. Tuossa sitten kassauksen jälkeen, niin siinähän niin kuin vielä on valojen asennusta varmasti vielä ja semmoisia sähkövetoja just tuommoisille valoille ja muille. Ja konepeltti ei ole tässä vaiheessa vielä tekemässä, että se jää sinne sitten kasauksen jälkeen, mutta sanottanko, että tämä lista kun on käyty läpi, niin pitäisi olla koneen niin kuin työkunnossa, että kaikki oleellinen toimii, mikä ei vuuva, kaikki on hitsattu ja päästä niin kuin tekemään hommia sitten laitteella, että viimeistelee sitten nuo valot ja konepelit ja tuommoiset sitten ajan kanssa vaikka seuraavana talvena, jos ei muuta hommaa keksi. Mutta joo, siitä voi listasta nyt vähän päätellä, mitä seuraavalla videolla tapahtuu. Varmaksi en vielä osaa sanoa. Mutta tämmöisellä tehtävälistalla jatketta. Voi olla, että nyt tässä sai rukkipiikit paikalle, niin vähän raivallen hallista kaikkia näitä ylimääräisiä rautoja ja muuta tämmöistä tuonne ulos, että saa vähän tilaa sitten, kun rupeaa konetta purkamaan, niin saa olla vähän lattiatilaa enemmän vappana, mitä tällä hetkellä, että saa kaikki mahutettua, kun miettii tämänkin kokoinen kone, mutta kun lattialle levättää no kaikki osat irrallisesti, niin siinä kyllä tavaraa on. Jees, katsotaan taas seuraavalle. Ei kun moro. Siirretään vähän joutorautoja ulkovarastoon. Kyllä.